Mutta tänään ei ole koulua. Tien. No, mä menen pihalle. No moi. Ootpas tyhmä. Missään ei ole rauhallista. Moi. Oliks kiva? Ei. Siellä taas kiusaajaku. Miksi missään ole rauhallista? No. Mun pitää sitten kai mennä tän. Ei edes pääse suihkuun. No, pääsekö mä johonkin? Ei pääse mihinkään, tiedän mä sen tietysti. Mä menen taas pihalle. Tyhmä olette, tyhmä. Ootpa se tyhmä. Moi moi. Mä menen tähän. Mistä on